Tomi tässä, terve. Tervepä terve. Sori, että vielä tällä lailla illalla soittelen, mutta ajattelin vaan... Joo, semmoista vaan kysäistä, kato, kun huomenna tapaan niitä tukiryhmäläisiä, siis joka on tuossa eduskuntavaalitukiryhmässä. Niin ajattelin nyt vaan varmistaa, että siis eihän nyt siis sille irtisanomiselle sitten on muita syitä kuin se eduskuntavaaliehokkuus, että jos mä siitä lähden pois, että kun haluan vaan se, ettei sitten ole sillä lailla, että mä jätän sen ja sitten kuitenkin sitten on joku muu syy siinä, niin ajattelin vaan varmistaa, että onhan Joo. Ymmärrän. Sulla oli puhettiin, sun vakava paikka, niin käsi sydämellä. Kyllä se minussa on luotettu ja edelleen yritän olla luottamuksen arvoinen, eli ei ole sit muuta, että niin kuin Raita sanoi, että se itse sanoi samaa, että se ei sovi se politiikka semmoinen tämmöinen juttu, mutta siis ei ole mitään muuta, ehdottomasti työsuhde jatkuu ja ei ole mitään taka-ajatusta, ehdottomasti. Joo. Ei siis Raita tuossa istuu vieressä, jolla valmistaa lähdetään Norteakillossa käymään, niin ei ole mitään kiirettä sinänsä, mutta ei missään tapauksessa ole mitään siis semmoista. Ymmärrän, että se olisi tosi paskamainen temppu, jos mä tekisin mieltä eteen, niin sanoisin, että lähdet tuonne noin ja sitten se olisi lopputyösuhde, niin se olisi paita, mitä voisi olla. Niin, ajattelin vaan varmistaa, että tosiaan sillä lailla, että kaikki menee silleen, että tosiaan, ettei sitten käy sillä lailla, että menee kuitenkin molemmat jutut sitten alta niin. Mutta joo, tosiaan... Ei missään tapauksessa. Eikö ihan normaali, että niin kuin sanoit, että mä toivon, että henkilö, joka on valittu meille, niin kuin puhuttiin, että 5 vuotta vähintään, millä 10 vuotta ottaa siitä lähittää. Joo. Ei tosiaan, ei missään tapauksessa. Ymmärrän hyvin kysymyksiä, sulla on vakava paikka siellä ja miettii ja näin poispäin ja tehdä tämmöisiä päätöksiä, mutta ehdottomasti mielellään jatketaan työsuhdetta ja hyvin, että on lähtenyt meneväänkin tuossa. Joo. Okei, hyvä juttu, niin palaveerataan sitten maanantaina, minä huomenna palaveeraan tuossa noiden muiden kanssa. Kyllä, ja Raija sanoi, että sekin haluaa sanoa jotakin. Okei. Mutta homma on ihan meidän puolesta kyllä ja mun puolesta ihan ok. Homma jatkuu ihan ehdottomasti, ei ole mitään taka-ajatuksia. Joo, okei, hyvä. Palataan ja otapa Raitakin sanoo jotakin. Joo. Joo, moro. Moi.